kaikille, mä oon Minta ja nyt me ollaan tosiaan tultu jo hetki sitten kotiin täältä Japanista. Ja sieltä lähti ihan sikana kaikkia tavaraa mukaan ja me otettiin semmonen kuva, niin se tulee jonnekin tänne ylös. Ja nyt mä teen näitä settejä. Ajattelin tehdä, mitä mä näytin siinä mun viime videossa, missä mä haulasin nämä kaikki, mitä me ollaan ostettu. Ja mä ajattelin, että tänään mä teen vaan yhden setin, niin te voitte sitten kommenteissa äänestää, että mitkä näistä seteistä me tehdään sitten seuraavaksi. Joo. Täällä myös näkyy täällä alhaalla tämmönen vaikeusaste. 1 on niin tosi helppo ja 5 on sitten tosi vaikea. Näistä vaikein oli, 5 oli varmaan tää hampparisetti tässä. Ja sitten helpoin näistä oli tää. Tässä on 3 tähteä. Joo. Mä ajattelen, että mä teen tänään sitten tän. Ja joo. Nyt mä sitten tarviin vähän niinku tavaroita tähän, tarviin vettä ja kaikkea niin tässä. Elikkäs tähän settiin tarvii vettä. Sitten mä otettiin pari lautasta, tää setti ja sitten sakset. Yleensä näissä on takana ne ohjeet, mutta täällä nyt ei ollut, niin mä veikkaan, että ne on täällä sisällä sit varmaankin jossain. Mut joo, eiköhän avata tää. Roska. Okei. Joo, täällä on ne ohjeet. Tyhjä pussukka. Täältä sisältä tuli tämmönen pinkkipussi. Sitten tuli vihreä pussi. Sitten tuli tämmönen vähän pienempi keltainen pussi. Ja sitten tuli tämmönen yhdistetty, missä on niinku yhdessä pinkki ja sininen pussi. Sitten täällä tuli nämä ohjeet tällaisessa paperilapukkeessa, tipukkeessa. Sitten täällä tuli tämmönen papivetti joku. Ja sitten tuli lusikka, tämmönen sepä vaaleanpunainen. Ja sitten tuli tämmönen muotti. Täällä on erilaisia kuvioita. Täällä on joku raketti, joku tähdenlento ja jotain pikkusia palloja. Nyt mä katson tätä ohjejuttua. Voi olla, että mä tuun tarvii kääntäjää ehkä, koska toivottavasti on tässä kuvat. Eka vaihe on, että pitää ottaa tää pinkkipussi ja sitten pitää ottaa tässä kun on tää niin tää ja sit sinne se pitää ottaa sit niinku pois tästä muotista. Eli joo. Mä leikkaan tän tästä nyt. No niin, mä tarvitsin aika paljon apua, mutta nyt kaikki nämä jutut on leikattu toisistaan irti. Ja mulla on ohjeet mun edessä ja nämä pussit ja kaikki muut on avattu. Eka mun pitää ottaa tää ja nämä muotit. Ja mun pitää tänne pohjaan näihin kaikkiin 3, ei tähän vikaan, vaan näihin kaikkiin 3, tonne tällaisen viivaan verran laittaa vettä tällä jutulla. Laitan. Sitten mä otan tällaisen sinisen pussin. Ja nyt mä laitan niihin kaikkiin tai yhteen vähän tätä sinistä jauhoa. Ja mä katson silleen pikkuhiljaa, että minkä näköistä siitä alkaa tulemaan. Mä laitoin nyt ton verran. Mä laitan sitä tähän ekaan. Siitä tuli ihan liilaa. Mä veikkaan, että siitä tulee sitten vähän niinku enemmän sinistä. Vielä vähän enemmän. Noin. Tää on hyvä. Nyt siinä on sitä ton verran. Sitten mä tällä vähän sekoitan sitä. Ja sitten mä otan tällä. Oho, sieltä tippuu vähän vettä. Niin mä otan tällä tästä sinisestä liuoksesta vähän tällaiseen pienen reikään. Ton verran. Sitten mä tyhjään tän. Ja nyt tänne pohjalle tohon verran pitää laittaa tätä
pinkkiä jauhoa, tän näköistä. Otan tän saman lusikan ja sit mä laitan tän tohon pöydälle ja siihen sen pohjan verran laitan tätä jauhoa. No niin, nyt mä uskon, että sitä on tossa just sopivan verran. Sitten, no niin, nyt mä otan tän sinisen nesteen tästä pienestä reiästä tähän juttuun. Ja nyt tän nesteen mä laitan tähän valkoiseen jauheen sekaan. Siitä oli ihan violettia. Nyt mä otan tän lusikan ja mä alan sekoittaa tätä jauhetta. Tästä tulee tosi sellaista. En mä tiedä. Kiinteätä. Nyt tää on kunnolla sekoitettu. Ja mä otan tän massan täältä. Ja täällä on tällaisia muotteja. Niin mä laitan tän yhteen näistä. Mikä näistä voisi olla kiva? Mä laitan tähän raketin kohdalle. Noin. Ja nyt mä sitten painelen tän siihen. Siitä nyt se lähtee koko ajan irti tästä muotista, mutta siitä nyt tuli tollanen. Sitten mä voisin tehdä seuraavan. Mä en tiedä, ei tätä vissiin sen koommin tarvii enää oikein pestä, tätä muottia. Niin nyt jatketaan seuraavaan. Näissä kahdessa muussa on vielä tätä vettä, ihan tälleen vaan. Niin mä seuraavaksi otan seuraavasta pussista vähän eri väriä. Tossa on sininen, sitten on vielä pinkki ja varmaankin keltainen. Joo. Nyt mä otan tämän keltaisen pussin ja mä laitan tästä jonkun verran taas tätä keltaista jauhetta tohon veden sekaan. Joo, tästä tuli taas ihan keltaista. Tästä tulee aika kiva värinen. Toi on varmaan hyvä. Sitten mä vähän tällä samalla jutulla sekoitan sitä. Ja nyt mä taas laitan tätä keltaista nestettä tohon pieneen vaaleisen reikään. Tää on hyvä. Sitten mä otan tän saman muotin, missä mä äsken pyörittelin nää. Ja tällä lusikalla mä otan taas tätä jauhetta. Ja laitan tätä tänne keskelle. Näin. Tää on sitten myös varmaankin ihan hyvä. Sitten otetaan taas tää muovijuttu ja otetaan toi koko keltainen neste tuolta pois. Sitten tehdään sama kuin äsken tuolla sinisellä, että nyt laitetaan tää neste tänne vaalean jauheen sekaan. Nyt tää on taas just hyvän rakenteista. Ja mä otan täältä tämän saman muottijutun ja sitten mä voisin laittaa vaikka tohon mustekalaan tän. Noin. Nyt tää on paineltu sinne ja lähdetään taas tekemään seuraavaa. Mä ajattelin, että nyt seuraavassa mä voisin käyttää tätä vihreätä pohjapussia, kun nyt mä oon käyttänyt tätä pinkkiä näihin kaikkiin. Niin mä ajattelin käyttää tätä niin. Ja. Sitten tehdään jälleen uusi. Otetaan seuraavaksi tuohon kolmanteen vesijuttuun.
tätä pinkkiä jauhetta. Nyt mä oon käyttänyt sinistä ja keltaista, niin nyt on tää pinkki. Otetaan taas tällä lusikalla vähän sen tätä, katsotaan, että mitä tapahtuu. Joo, tästä tuli taas tosi pinkkiä, aika söpö. Noin. Toi on nyt taas hyvä. Ja tää vihreä jauhe tuoksuu niin kuin soodalta, kun siellä on myös sellaisia herkkuja, mitkä on niin kuin soodan makuisia, että niillä ei oikein mitään makua, vaan ne maistuu vaan joltain limulta tai vastaavalta, niin toi tuoksuu taas just siltä. Otettiin nyt taas tätä nestettä ja laitetaan se tuohon pieneen tollaiseen reikään taas. Näin. Sitten tyhjätään tää ja otetaan tää neste tosta pienestä reiästä ja laitetaan se tähän vaaleeseen jauheen sekaan. Tuohon jäi vielä, niin mä otan vielä vähän lisää. Sitten lusikka otetaan ja sitten aletaan taas sekoittaa tätä tämän jauheen sekaan. Tästä tuli tällaista niinku liilan väristä. Se on nyt tossa ja sit seuraavaksi mä voisin koittaa sitä, että kun tässä on nyt näitä värejä, niin näitähän pystyy myös sitten yhdistämään. Niin mä ajattelin, että mä voisin yhdistää muutamaa väriä. Sen tietää, että sinisestä ja keltaisesta tulee vihreä. Ja sitten tästä pinkistä ja sinisestä tulee ehkä semmonen vaaleanliila ehkä. Niin mä voisin koittaa tehdä vihreätä. Mä otan keltaista tosta vähän tohon rasiaan. Sitten mä tyhjään sen ja otan vähän sinistä. Nyt siitä tuli tällaista vaaleanvihreä. Mä ajattelin, että siellä on vielä vähän tilaa. Mä voisin laittaa vielä ihan vähän pinkkiä sinne. Okei, tuosta tuli nyt erikoisen näköinen. Näyttää hauskalta. Joo. Sitten laitetaan taas tää pohjakerros tähän. Laitetaan tätä vihreätä jälleen. Tällä lusikalla. Sitten otetaan tää meidän väriyhdistelmä tosta pienestä muotista ja katsotaan, että minkä väristä tästä oikein tulee, kun sen sekoittaa tuohon jauheeseen. Tää on siis tällaisen aika neutraalin vaalean oranssin väristä. Okei, tästä oli tämmönen vähän ehkä harmaan tällaisen sinisen värinen. Katsotaan, että miltä se kohta vielä näyttää. Täällä on vähän jauhoa vielä tuossa pohjassa. Nyt se on sekoitettu ja mulla on vielä yksi tyhjä paikka tuossa muottijutussa. Se on tämmönen tähdenlento, niin mä laitan ton nyt tuohon. Nämä jotkut on vähän eri rakenteisia, että voi olla, että joihinkin on mennyt vähän enemmän vettä ja joihinkin taas vähän enemmän jauhojuttua, koska jotkut on vähän kovempia ja jotkut on sellaisia, että ne meni just hyvin siihen muottijuttuun. Esimerkiksi tämä on vähän tämmöinen kova, voi olla, että tähän tuli vähän liikaa jauhoa ja sitten vähän vähemmän toista juttua, mutta ei se haittaa. No niin, ne on nyt painettu siihen ja nämä muut on varmaan jo valmiina, mutta mä ootan vielä, että mä pääsen nyt kaikki maista samaan aikaan, niin mä ootan vielä, että tää on niinku jähmettynyt, niin ja. No niin, nyt mä oon muutaman minuutin odotellut, että nää on niinku jähmettynyt. Niin nyt mä laitan ne tähän lautaselle ja katsotaan, että tuliko näistä mitään. Tosiaan tää pinkki ja tää vaaleanvihreä on soodan makuisia ja sitten tää sininen ja keltainen on mansikan makuisia kai. Tai jonkun purkan tai jotain vastaavaa. Mut joo, nyt mä otan nää tästä pois.
jos mä saan ne siis pois, koska tää voi olla myös vähän monimutkaista. Oho, no joo, 1 tippu. Mä en nyt tiedä oikein tosta muodosta, että se nyt ei oikein ainakaan tässä onnistunut, mutta katsotaan mitä näistä muista tulee. Mä koitan vaan niinku, hän lähti irti. Siltä näyttää raketti. Sitten, miksi tää keltainen ei halua tulla irti täältä? Hei, nyt se meinaa tulla. Niin lähellä. Oho, no siinä on meidän tähdenlento. Tähdenlento kai muodolta oikein onnistunut. Toivottavasti näissä maistuisi hyvältä. Joo. Nyt mä ootan vaan, että tää keltainen lähtee täältä pois. Joo. Sekin meni jo äärinpäin, mutta joo. Näistä jos pitäisi sanoa, että mikä nyt onnistui parhaiten, niin ainakin parhaiten varmastikin tää keltainen tässä. Ja huonoiten kyllä tää vähän niinku mureni, että siinä oli varmaan vähän liikaa sitä jauhoa ja muuta vastaavaa, niin joo. Pinkki ja tää vaaleanvihreä näistä on niinku soodamakuisia ja sitten nää on purkamakuisia. Joo, purkamakuisia. Me voitais eka maistaa näitä soodamakuisia ja kerron miltä ne maistuu. Mä eka maistan tätä tähdenlentoa. Sulle myös. Eka mä maistan tätä tähdenlentoa. Joo. Tää on aika hyvää itse asiassa. Aika makeavaa, joo. Joo. Joku ei selkeästi tykännyt. Ihan kauhe. Näin mä. Ja sitten tää pinkki. Se maistuu siis ihan samalta sitten, sulle tiedoksi vaan. Mutta tää rakenne on tämmönen enemmän tämmönen niinku... Mikä tää? Tämmönen... Tää on onnistunut. Niin, joo, tää on onnistunut. Tää rakenne on semmonen... Tiedätkö... Ootas. Eiku, tää oli varmaan se eri maku. Tää on se varmaan just se purkkamaku, koska... Tää on hyvää. Tää on tosi hyvää. Tää oli onnistunut. 5/5. Mutta ekalle 2/5. Sitten mä otan toisen vähän huonompi rakenteisen. Mä en muista mikä maku tää oli. Joo, tää on varmaan se sama maku mikä se eka oli. Tää sininen. Joo. Tää on ihan sama maku kuin se, se edellinen. Joo. Sitten seuraavaksi on varmaan, tää on varmaan myös se purkamakuinen, koska tää on myös tämmönen stretchi. Niin tää on tää keltainen ja maistetaan. Joo, tää keltainen on ihan sika. Ootas, mikä se toinen väri oli? Keltainen ja vaaleanvihreä oli tosi hyvät. Eli tää vihreä pussi oli tosi hyvä. Joo, tää on parempi kuin toi. Tää pinkki ei ollut jotenkin niin hyvä. Ja se rakennekin tuli erilaiseksi siitä pinkistä, mutta joo. Tätä oli tosi hauskaa tehdä. Ja muista muuten kommentoida tonne alas, että minkä noista seteistä sä sitten haluaisit vielä nähdä. Tonne tulee vielä kuvat niistä kaikista seteistä, niin sä voit sitten äänestää, että minkä niistä sä haluaisit seuraavaksi nähdä. Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon. Näitä oli tosi hauska tehdä ja muista kommentoida, että minkä noista seteistä sä haluaisit seuraavaksi nähdä. Kiitos, kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Moikka!